Terve, minä olen Toni Torppa. Nyt on aiheena, onko maapallo litteä vai pallo? No tämä on tämmöinen aika uusi aihe sillä lailla, että tuo on muutamien vuosien aikana nyt tullut semmoiseksi aika yleiseksi väittelyaiheeksi netissä. Että tämmöinen niin kuin litteän maapallon näkemys on lisääntynyt Yhdysvalloissa ja muuallakin maailmassa, jopa Suomessa aika paljon. Mutta tämä on tosiaankin semmoinen uusi tuore ilmiö, tämä litteän maapallon kannattaminen. Mä en ole tähän nyt niin kuin hirveästi tutustunut, enkä todennäköisesti aio tullakaan tutustumaan, että mä nyt teen tämmöisen yhden lyhyen videon, jossa mä tuon omia näkemyksiä niin hieman tästä aiheesta esille, että mitä Raamattu opettaa ja sitten mitä todistusaineisto kertoo. Mä yritän nyt tuoda semmoisia näkökulmia, joita mä en ole itse juuri tavannut vielä muualla. Että muualla tästä aiheesta on luomiseen uskovat kristityt jo paljon hyvin kirjoittanut, että maa on todellakin palloa eikä mikään litteä. Että tästä on todella hyvää materiaa olemassa jo valmiiksi, että mä nyt tuon tämmöisen oman lyhyen näkemyksen tässä nytten aihepiiristä. Mä näen sillä, että tämä saattaa olla tämä nykyinen litteän maan tämmöinen näkemys ateistien ja jumalattomien niin kuin aikaan laittama tämmöinen villitys, joka joku niin kuin vilpittömät kristitykki on sitten vähän niin kuin nielassu syötiin sitten ja ruvennut ajattelemaan, että näin se täytyy olla. Mutta nämä litteän maapallon kannattajat, niin ne esiintyy sillä, että he käyttää mukaan tiedettä paljon todistamaan sitä heidän näkemystään. Että heillä on paljon erilaisia niin kuin semmoisia tieteellisiä argumentteja, mutta sitten kun niitä puretaan, niitä että kuinka tieteellisiä ne loppujen lopuksi niiden väitteet on, niin ne on tosi epätieteellisiä. Että vähän niin kuin tieteen kaapuun puettu ne argumentit olematta kumminkaan tieteellisiä, vaan ne on tosi epätieteellisiä väitteitä oikeasti suuri osa niistä ja perustuu semmoiseen niin kuin väärään informaatioon. No joo, mutta katsotaanpa nytten Raamatusta aluksi, että mitä Raamattu sanoo. Ja mä tuon nyt tämmöisen kohan Raamatusta, joka on mun mielestä paras kohta osoittamaan, että Raamattu ei opeta litteä maata, vaan että maa on pallo. Jobin kirja, luku 26, jae 10. Hän on vetänyt piirin vetten pinnalle, siihen missä valo päättyy pimeään. Niin tuo chuk-sana tarkoittaa piiriä ja ympyrää. Ja tämä on mun mielestä yksi parhaimpia kohtia osoittamaan, että Raamattu opettaa, niin kuin, että maa on pallo. No miten tämä kohta nyt sitten siitä opettaa? No katsotaanpa nyt tätä, mitä tässä niin kuin tarkasti sanotaan. Eli hän on vetänyt piirin vetten pinnalle. Nyt meidän pitää tarkasti katsoa, mitä tässä sanotaan. Eli piiri on vedetty vetten pinnalle, ei niin kuin sinne vetten ulkoreunoille, vaan pinnalle. Ja sitten siihen, missä valo päättyy pimeään. Okei, mitähän se voisi tarkoittaa tämä? No katsotaanpa tarkemmasti. Tässä on nyt tämmöinen maapallon kuva. Ja katsokaapa nyt tässä. On meri näkyy hyvin, kun maapallohan on yli 70% meren peitossa. Tämä on kaikki merta tässä näin. Niin tässä menee tämmöinen niin sanottu yön ja päivän raja tässä veden pinnalla. Tämmöinen piiri, joka kiertää koko maapallon, jos me katsotaan näin, se menee koko maapallon, kiertää tämmöinen piiri. Niin tämä mun mielestä kertoo täysin tuota, tai osoittaa tuon, mitä tuo äskeinen Raamatun kohta kertoo. Että on tämmöinen
Jumala on vetänyt piirin veteen pinnalle, siihen missä yö ja päivä, niin kuin, tai päivä loppuu ja alkaa yö, niin siihen rajalle. Niin nyt me nähdään, että veteen pinnalla tässä menee piiri, joka kiertää niin kuin ympyrän muotoisesti koko maapallon, koska maa on pallo, joka on niin kuin suurimmaksi osaksi veden peitossa, niin siksi tämä on tosi niin kuin johdonmukaista nähdä näin, että tämä piiri, joka on siihen veden pinnalle niin kuin vedetty, ja missä yö vaihtuu päivään siinä kohdalla, niin se on juuri näin. Sitten jos maa olisi litteä, niin kuin tässä on tämä kuva tämmöisestä litteästä maapallon kartasta, niin ajatelkaapa, jos täällä olisi nyt niin kuin aurinko näin, se paistaisi tähän, ja vaikka tässä olisi tämmöinen kohta, mikä olisi päivää tässä litteässä maapallossa, niin joka puolelta sielläkin, missä olisi yö, niin pitäisi nähdä se aurinko. Vaikka täällä olisi pimeää, niin täältäkin pitäisi kumminkin nähdä aurinko, jos maa olisi litteä ja se aurinko olisi vaan täällä litteän maapallon yläpuolella. Mutta me ei nähdä, mehän tietää, että ei me yöllä nähdä aurinkoa, se on fakta. Me ei nähdä yöllä aurinkoa sen takia, kun se on piilossa maapallon toisella puolella. Niin siksi vain tämä selitys ja tämä niin kuin kuva osoittaa tuon äskeisen raamatun kohdan tämän, että hän on vetänyt piirin vetten pinnalle siihen, missä valo päättyy pimeään, niin oikeaksi. Vain tämä niin kuin sopii täysin tuohon raamatun kohtaan. Ja näin raamattu todellakin todistaa, että maa on pallo eikä littana. Tämä on kyllä raamatun kiistaton todiste sille asialle, että ei tätä voi kiertää millään. Sä joko uskot Jumalan sanaa tai sitten kiellät sen. Mutta siinä se on piiri, missä yö vaihtuu päivään, vedetty vetten pinnalle. No, sitten ympäri maapalloa on tämmöisiä niinkö kivikerroksia, missä nämä kerrokset on tällä vähän niinkö kakuussa päällekkäin. Ja nämä on hyvin erilaisista kivistä ja tämmöisistä kiviaineksista, rakeista, erilaisista hienoista ja karkeista rakeista, erilaisista koostuu nämä kivikerrokset, tämmöiset kakut. Miten nämä on muodostunut, on nyt kysymys. Ja näitä löytyy ympäri maapalloa. Tässä on Nattaselta Suomesta. Ei se, miten se luonto olisi kasannut itse nämä kivet? Ja ei näitä ihminenkään ole kasannut. Pointti on nyt, että mikä on se prosessi, joka on kasannut tämmöiset kivikerrokset. Niin kuin tässäkin nähdään, täällä on hyvin monenlaista erilaista kerrosta, erilaista kiviaineksesta kasautunut Grand Canyonilla päällekkäin. Mikä se prosessi on? No laboratoriokokeiden perusteella mä tiedän, että virtaava vesi on prosessi, joka luonnostaan niin kuin kasaa tuommoiset hienojakoiset ja karkeat kiviainekset niin kuin omiksi kerroksiksi päällekkäin. Eli virtaava vesi on tuommoisia niin kuin maa-aineksia luonnostaan kasaava prosessi. Ja se voi jopa kolme kerrosta virtaava vesi kasata yhtä aikaa ja sitten yläjuoksulla kasautuu samaan aikaan taas toiset kolme ja sillä lailla. Että tämä on niin kuin laboratorio-olosuhteessa vahvistettu asia. Ja sitten vedenpaisumuksen aikaan koko maapallo oli tietenkin veden peitossa. Ja sitten koko maa oli veden peitossa. Niin mikä manner ei niinkö pysäyttänyt sitä vesivirtausta silloin. Ja sitten kun maa pyöri
koko ajan pyörimisnopeuden, niin vesihän virtasi silloin sen maan pyörimisnopeuden niin kuin mukaan koko ajan ympäri maapalloa. Eli vedenpaisumus antaa semmoisen prosessin, jossa joka puolella maapalloa vesi on virtaavassa liikkeessä, ja se silloin automaattisesti on kasannut niin kuin veden mukana liikkuvia tämmöisiä maa-aineksia omiksi kerroksiksi, ja eritellyt ne niiden maa-ainesten mukaan. Niin kuin tästäkin nähdään, että tässä on hyvin erilaisista niin kuin tämmöistä sedimenttirakeista rakentunut nuo kivikerrokset. Niin se, että ympäri maapalloa löytyy joka puolella tämmöisiä kivikerroksia, niin kertoo sen, että on ollut maailmanlaajuinen veden paisumus, ja että tämä maa on pallo, koska vain pallon muotoisessa maapallossa, joka pyörii ympäri, oma akselinsa ympäri, niin siellä on kaikkialla se vesi silloin virtaavassa liikkeessä. Ja sitten vielä kun tuo vuorovesi-ilmiö kuun vaikutuksesta on sitten tehnyt vielä pumppaavan liikkeenkin siihen siellä kuun puolella, niin se on yhtä aikaa virtaavassa ja pumppaavassa liikkeessä, niin se on niin kuin selitys tälle, että koko maapallosta löytyy tämmöiset kivikerrokset. Mutta jos maa olisi litteä, niin tämä ei olisi mahdollista, että nämä kivikerrokset olisi syntynyt, koska me ei saada semmoista ympäri maapalloa olevaa virtaavaa vesi-ilmiötä aikaiseksi litteässä maapallossa. Kun maan pitää olla pyöreä, joka pyörii näin ympäri, se vesi siinä pyörii koko ajan niin kuin, ja vielä melko huimalla nopeudella, että päivän tasan kohdallakin niin kuin, on yli 1000 km/h pyörimisnopeus, että se on se prosessi, joka on synnyttänyt nämä kakkumaiset kivikerrokset. Ennen vedenpaisumusta maa ei ollut tällainen, mä en usko, että se oli tällainen, niin kuin, että se olisi rakentunut tällainen erilaisista tämmöisistä kivikerroksista. Että se oli silloin erilainen, minkälainen se Jumala alun perin sen loi, mutta se meni sitten, Jumala tuhosi sen maan ja sen maan kuoren ja pinnan, ja se vedenpaisumuksessa sitten meni tämän näköiseksi, kun se virtaava vesi sen muokkasi tämmöiseksi. Ja vain pallomuotoisessa maassa, joka pyörii, on tämmöinen prosessi mahdollista. Ja sitten Raamattu opettaa, että ja vedet nousivat nousemistaan maan päälle niin, että kaikki korkeat vuoret kaiken taivaan alla peittyivät. Tämä on mielenkiintoinen kohta, koska tässä sanotaan, että kaikki korkeat vuoret kaiken taivaan alla peittyivät. Eli kaikki, missä maailmassa oli vuoria vedenpaisumuksen aikaan, niin ne peittyy. Niin tämä kiistatta todistaa sen, että vedenpaisumus oli globaali, eli maailmanlaajuinen. Ja silloin kaiken niin kuin etelänavalla ja joka paikassa oli niin kuin vedenpaisumus, koska sama missä oli vuoria, niin ne peittyi tämän Raamatun kohan mukaan. Kaiken taivaan alla kaikki korkeat vuoret peittyivät vedestä. No tämä tietenkin aiheuttaa sitten ongelmia tälle litteän maan teorialle. Sillä ajatellaanpa nyt, että tässä on tämä litteän maan kartta. Niin jos kaikki korkeat vuoret on peittynyt vedenpaisumuksen aikaan vedellä, niin jotta tämä vesi ei ole tästä valunut tänne avaruuteen, tästä litteästä maasta, niin jonkun on, täällä täytyy olla tällä litteän maapallon niin kuin ulkokehällä niin sanotusti, niin kaikkia vuoriakin korkeammat seinämät joku, jotka estää sen veden palumisen tuonne niin kuin avaruuteen. Muuten se vesi valuu ja poistuu avaruuteen, jos ei se mikään estä sitä. Ja sen täytyy olla niitä kaikkia vuoria korkeampi, koska vesi oli vedenpaisumuksessa kaikkien vuorien yläpuolella. Ja nyt pointti on se, että jos maa on littana, niin me mennäänkin korkeaan torniin, niin meidän pitäisi nähdä ne seinämät. Joka puolella pitäisi näkyä semmoinen seinämä, koska jos ei mikään estä sitä meidän, niin kuin mikään
estä sitä meidän näkökenttää, niin meidän pitäisi nähdä ne seinämät. Mutta ei me mitään seinämiä nähdä. Me voidaan kyllä nähdä taivaan ranta, joka ei lopu mihinkään seinämään, vaan siihen, me ei nähdä vaan se, kun se loppuu siihen kaareutumiseen, että me ei nähdä siitä näin pisemmin, mutta ei me mitään seinämiä nähdä. Ja sitten jos joku sanoo, että se oli näkymätön joku kupoli tai semmoinen, joka pitää sitä, niin sehän on täyttä niin kuin tuommoista vetoamista tuommoiseen niin kuin todistamattomaan asiaan, että joku näkymätön seinä tai kupoli sitä pitää. Mutta eihän semmoisesta ole mitään todisteita, eikä semmoista ei voi edes saada mitään todisteita. Eihän sitä voi nähdä mitään näkymätöntä. Niin se on niin kuin aivan lapsellista vedota johonkin semmoiseen. Ja sitten nämä, niin nämä litteämään teoreet, kun tykkää tehdä semmoisia kotitekoisia testejä aika paljon aina osoittamaan, että miten niin muka tiede tukisi sitä heidän näkemystä. No, jokainen voi testata sillä lailla, että kaataa vaikka pöydälle vettä, niin se ei jää se vesi siihen pöydälle tällä lailla, pöydän pinnalle tällä, että se ei valuisi alas tuosta sinne pöydältä. Kyllä se niin kuin valuu tuosta sinne pöydältä ja tippuu tuonne alas, että ei se näin jää pöydän pinnalle se vesi. Painovoima vaikuttaa koko ajan tähän veteen, mutta se ei vaikuta sillä, että se jäisi tällä lailla siihen pöydälle. Että litteän maan niin kuin teoreetikkojen pitäisi selittää, että miten ihmeessä se vesi pysyy tässä tällä lailla. Ja miksi me ei nähdä sitten niitä seiniä? Meidän pitäisi ne nähdä ne seinät. Korkeat vuoria korkeimmat seinät tuolla noin, joka pitää, piti vedenpaisumuksen veenkin täällä maan pinnalla. Mutta ei me mitään semmoisia nähdä. Ja sitten jos meillä on se tarpeeksi korkea niin kuin torni, johon me nostaisi kahtoon vaikka täällä, näin. Meidän pitäisi nähdä täältä vaikka joka puolelle tuonne noin, ihan toiselle puolelle, jos ei mikään estä meidän näkökenttää siinä. Jos meidän tarpeeksi korkealle mennään, niin silloinhan se ei mikään pitäisi estääkään. Ja meidän pitäisi nähdä ihan toiselle puolelle, niin kuin Suomestakin Yhdysvaltoihin asti. Mutta ei me mitenkään voi nähdä, koska maa kaareutuu, niin siksi me ei nähdä. Mutta litteessä maassa pitäisi nähdä, mutta kun ei nähdä, niin, niin se on vaan selvä asia, että maa ei ole litteä, vaan pallo. Ja tuo Raamatun kohta, jonka mä tuossa esitin tuosta Jobin kirjasta, niin se on kyllä niin kova kohta osoittamaan tämän asian niin kuin Raamatun perusteella, että Raamattu opettaa pallomaisesta maasta. Ja sitten nämä muutamat asiat, niin kuin vedenpaisumus osoittaa sen, että vain pallomaisessa pyörivässä maassa vedenpaisumus olisi tuottanut kivikerrokset joka puolelle maapalloa, joka me löydetään todistusaineistosta, mutta litteässä maassa semmoinen ei ole mahdollista. Ja sitten tämä, että me ei nähdä noita korkeita seinämiä missään, jotka täytyisi olla, joka olisi pitänyt vedenpaisumuksen vee sitten täällä maan pinnalla, mutta eihän semmoisia löydy mistään. No, jos haluaa sitten tarkemmasti tutustua tähän aihepiiriin, niin tämmöinen englantilainen artikkeli, kuin Is the Earth Really Round? Biblical Science Institute, niin sieltä löytyy, tuossa on osoite tuossa yläriville. Mä laitan vielä videon kuvaukseen ja sitten linkit näihin sivuille. Niin tässä on hyvin seikkaperäisesti esitetty. Jason Leesle on nuoremman kreationisti ja astrofyysikko, ja hän on tuo tosi tieteelliset perusteet sille, että miksi maa on pallo. Tämä on englanniksi, mutta jos enkku taitaa englantia, niin kannattaa käydä tämä lukemassa, jos aihepiirin kiinnostaa. Ja suomeksi sitten Petri Paavolalla on tämmöinen tosi hyvä kirjoitus, kun Raamattu ei opeta litteää maata. Niin Petri Paavolan kotisivulta, tuossa on osoite tuossa ylhäällä, niin sieltä löytyy tämä. Niin tässä on tosi hyvät perusteet Raamatun pohjalta siihen, että Raamattu ei opeta todellakaan litteää maata, vaan että maa on pallo. Niin suosittelen tutustumaan näihin kirjoituksiin, jos tämä aihepiiri kiinnostaa. Että näistä saa paljon paremmin ja enemmän tietoa kuin tuosta mun puheesta, mutta
Tässä oli nyt mun tämmöinen lyhykäinen näkemys tästä aihepiiristä. Ja tuskin tuun enää palaamaan tähän aihepiiriin, jos ei sitten jotakin todella mielenkiintoista uutta ilmene ja tule mieleen, jos herra puhuja antaa mieleen jonkun uuden aiheen, niin sitten saatan vielä palata, mutta mä en niin kuin tästä, tämä ei ole se lohikäärme, jota vastaan minä taistelen, että tämä Litteänmaan myytti, että tämä oli tämä minun kannanottoni nyt tähän asiaan.